Pöpsissä pelloo pesäpallo. Samassa seurassa, missä aikoinaan meidän Etla-mummo aloitti. 78-vuotias ämmä meidän mummokkiin, niin se on Kelalle kallis ämmä. Kunnalliskoen puulakiporukassa pelloo vieläkin siepparina pesäpalloa, kun tykkää sitä viimeisestä säännöstä, että kuollutkin saa juosta vielä vähän matkaa. Siinä on henki sitkeessä, voi helvetti. Niin Pirkkohan on niinku huoltajana siinä joukkuissa. Nyt niin tänä huomuna, kun läksin tänne, niin luki mulle ne pesäpallon säännöt. Ne tärkeimmät. Sano, että kun mä et sinne kopi ämmien sekkaan. Muista se ensimmäinen sääntö, että mailaa ei saa heiluttaa kuin kotipesässä. Muuten tuomari puuttuu peliin. Ja minä sanoin Pirkolle, että luehan sekin toisessa viimeinen sääntö. Se, että silloin tällöin saa laittomallakin juosta, jos välittömästi palaa kotipesään takaisin. Kyllä ne on hallinnassa. Se on Pirkko, se on aika tarkka niin kuin minun asioista, ihan suoraan sanottuna. Tietää, kun tämmönen kuuluisa viidetaiteilija, niin pitää aina olla vähän varovainen.